Etä säikähtänyt. Jaa, se on MC Raaka P Turmion kätilöstä. Moro! Suoritamme Veijopassin arvonnan. Meillä on ollut kisaa tuolla Facebookissa ja nyt se arvotaan. Ja arvota suoritetaan sitten tällä tavalla, että randomisti jakajien kesken. Tuosta scrollailen. Saisiko vähän rummun tärinää? Ei tule. Tehdään itse joku arvontaääni. Joku... Janne Tolsa. Ei käy. Arvo! Arvo! Niina Ikonen. Aikakoneen! Aikakone! Niina Ikonen! Onne! Voitit Veijopassin. Palataan astialle. Nähdään keikolla. Hyi!